Et vois melkein sanoa, että nyt tässä näillä lähipäivien aikana niin pyöritään jo siellä niin kuin maalis-huhtikuun vaihteen tyypillisissä lämpötiloissa, ettei jopa senkin yläpuolella. Joo. Moikka ja tervetuloa seuraamaan Sääntäkaa-ohjelmaa. Eli täällä me Forecan meteorologit keskustellaan ajankohtaisista sääilmiöistä ja sääennusteista. Minä olen Joanna Rinne, Forecan meteorologi. Ja minäkin olen Forecan meteorologi Sara Salonen. No ja nyt keskustellaan hyvinkin lämpimistä säistä, eli selvästi keväisempään suuntaan on säät menossa. Eli tämmöisenä tiiserinä voin kertoa jo aluksi, että on mahdollisuuksia siihen, että mennään jopa lähelle 10 astetta niin kuin Suomen lämpimimmissä lämpötiloissa tässä viikonlopun aikana. Ja se ei välttämättä ole ainoastaan eteläisen Suomen asia, vaan saattaa koskea aivan niin kuin laajempaakin aluetta Suomessa. Mutta katsellaan, mitä täältä on tulossa, eli mennään nyt vaihe kerrallaan. Eli ihan ensin tässä on animaatio, joka näyttää sitten, että millaista on tulevina päivinä tulossa. Joo, eli tässä nyt alkaa lähipäivinä tuolta Suomen lounaispuolelta pikkuhiljaa vahvistuu korkeapaineen selännettä ja toi matalapaineiden reitti viistää sitten ihan pohjoista Suomea, eli Lappiin, muualle Pohjois-Suomeen tässä nyt lähinnä näitä hajanaisia sateita tulee tässä loppuviikon aikana, mutta maanantaina ja keskiosassa etenkin, niin aika aurinkoiselta säältä näyttää. Kyllä näyttää aurinkoiselta säältä ja sitten jotkut saattaa jo huomata noista painekäyristä, eli näistä mustista viivoista, joita Suomen yllä kiemurtelee, että tässä on nyt mahdollisuuksia viikonloppuna siihen ja todennäköistäkin, että meillä alkaa puhaltaa fööntuuli. Ja tämä fööntuuli on sitten semmoinen hyvin lauha tuuli, joka puhaltaa tuolta Norjan vuoriston yli suoraan Suomeen. Ja mitä se tuo on kuivaa, mutta erittäin lauhaa ilmaa ja jonkun verran tuulista, mutta sitten yhtä aikaa kuitenkin erittäin lämmintä tähän ajankohtaan nähden. Ja sen takia tässä on nyt mahdollisuuksia siihen, että lämpötilat nousee ensinnäkin koko maassa plussan puolelle päivisin, mutta jopa hivotaan sitä lähelle 10 astetta, että jos ei ihan ylipäästä, niin kuitenkin vuoden toistaiseksi lämpimimpiä päiviä on odotettavissa. Joo, kyllä, eli ennen viikonvaihdetta niin siinä ne päivän ylimmät lämpötilat voi olla siinä jo 5 asteen yläpuolella, mutta sitten kun mennään tuohon viikonvaihteeseen ja etenkin sinne vielä ensi viikon puolelle, niin sitten alkaa olla se 10 aika lähellä. Kyllä se on, ja tässä katsotaan, miten tämä nollaraja kehittyy. Se näyttää aika hienosti, että miten nämä lämpötilat etenee. Eli toi nollaraja se seilaa sillä, että öisin suuressa osassa maata on pakkasta, mutta voi paikoin jäädä sitten kuitenkin jopa ihan etelässä esimerkiksi nollan yläpuolelle, mutta päivä kerrallaan, kun mennään eteenpäin, niin sitten toi liikkuu kohti pohjoista. Eli tässä on joitain päiviä erityisesti, katsotaan perjantai, lauantai on semmoisia. No perjantai on jo semmoinen, että melkein koko Suomessa lämpötila nousee plussan puolelle. Ja mikä on tosiaan kiinnostavaa, on, että ne kaikkein lämpimimmät lämpötilat tulee osaksi toiselta tänne etelään, ehkä niin kuin fööntuulitilanteessa vähän länteen painottuen. Mutta sitten esimerkiksi Tornionjoki-Laakso on semmoinen perinteisesti hyvin paljon lämpimämä paikka, jossa voi tulla aivan yhtä lämmin kuin sitten vaikka just jossain lounaisessa Suomessa. Joo, juuri näin. Eli siellä sitten taas päinvastoin siellä aivan itäisessä Suomessa, itärajalla, niin siellä on vielä mahdollisuus, että joinain päivinä jäädään sinne lähemmäs nollaa ja ehkä jopa pakkasen puolelle. Joo. Mutta tosiaan lännessä ne kaikista lämpimimmät lukemat. Joo, kyllä ne on. Ja tässä niitä on ihan mahdoton ihan täysin, kun varmasti ennustaakaan, että mitkä on niitä kaikkein lämpimimpiä lukemia. Että jätetään se mieluummin tällainen vähän niin kuin arvauksen varaan tai että katsotaan, että mitä tilanne tuo. Eli lähelle 10 tosiaan voidaan kuitenkin päästä. Ja nyt kun kurkataan kuukausiennusteeseen, eli mitä tulee sitten tulevien viikkojen aikana, niin tästähän näkee jo heti ensimmäisestä kartasta, että kyllä tässä tämä seuraava viikko, eli 9.3. alkava viikko, onkin selvästi tavanomaista lämpöisempi koko Suomessa ja oikeastaan melkein koko Euroopassa. Joo, kun vertaa noihin aiempiin ennusteisiin, niin tämä kylmä on tässä hivuttautunut pikkuhiljaa ennusteesta toiseen, niin tuonne kauemmas Suomesta itään, Eli nyt jäädään nyt selvästi tänne lämpimämmälle puolelle täällä Pohjolassakin. Joo, kyllä me jäädään ja nyt että näyttääkin itse asiassa koko maaliskuu aivan samanlaiselta. Eli ei tässä ole enää niitä sellaisia kylmiä sinisiä karttoja kuin mitä me katseltiin tässä tammi-helmikuun ajan, vaan että nämä on nyt tätä tämmöistä ajankohtaan nähden lämmintä. Ja tässä on itse asiassa aiemmin on jo meiltäkin tullut kyselyitä ja toiveita siitä, että kerrotaan vähän, että mitä ne ajankohdalle tavanomaiset lämpötilat on. Ja mä otin täältä nyt tällaisen itselleni muistilapun, katsotaan tässä vähän, että mitä ne on ne
tälle ajalle tavanomaiset. Eli tässä on nyt ensimmäisenä esimerkiksi katsotaan, tänään me kuvataan tätä, tämä on keskiviikko 4. maaliskuuta, niin 4. maaliskuuta ajankohdan tavanomainen tilastoissa 1991-2020, eli 30 vuoden vertailujakso. Niin siinä nollaraja kulkee päivisin keskimäärin suunnilleen tuolta Virolahden tienoilta kohti Pirkanmaata ja sieltä sitten suunnilleen Vaasan tienoille. Eli siitä etelään päin on noin 0–2 astetta päivälämpötila. Ja siitä ylöspäin, siis pohjoiseen päin, niin siellä ollaan sitten pakkasen puolella. Kylmintä on Pohjois-Lapissa, jossa on sitten semmoista 5 pakkasasteen hujakoilla nämä lämpötilat. Mutta katsotaan sitten, että miten se tavanomaisen maaliskuun aikana kehittyy. Eli sitten kun mennään maaliskuun loppuun, eli maaliskuun 31. päivä tässä. Joo, no nythän tässä kevättä kohti mennään maaliskuun aikana, niin nämä tyypilliset päivälämpötilat on sitten Lounais-Suomessa yleisesti siellä 5 asteen hujakoilla. Ja oikeastaan tuota pohjoisinta Lappia lukuun ottamatta niin plussan puolella. Voisi melkein sanoa, että nyt tässä näillä lähipäivien aikana niin pyöritään jo siellä niin kuin maalis-huhtikuun vaihteen tyypillisissä lämpötiloissa, ettei jopa senkin yläpuolella. Joo, kyllä justiin näin, että tämä tuleva viikonloppu, niin se on vähän niin kuin semmoista esimakua keväästä ja esimakua tulevasta, ja se onkin ihan tyypillistä Suomen säässä, että tämä tulee tällainen aalloittain, että tulee erityisesti just näitä tämmöisiä fööntuulitilanteita, joissa tulee sitten tavallista lämpöisempää, sitten voi olla taas jotain vähän viileämpiä päiviä välissä, ja sitten taas uusia lämpöaaltoja, ja pikkuhiljaa mennään koko ajan sitä lämpimämpää päin. Mutta kyllä toi auringon säteily lisääntyy esimerkiksi siinä määrin, että kyllä tämmöisiä lämpimiä voidaan odottaa nyt, että ne tässä maaliskuun aikana koko ajan niitä tulee enemmän ja enemmän. Kurkataan sitten yksi kartta meillä on tässä vielä jäljellä, eli se on tämä kuukausiennusteen sadekartta. Joo, eli tässä nyt kartalla näkyy ensinnäkin Euroopan alueella tämän korkeapaineen myötä laaja tämmöinen vähäsateisemman sään alue, joka sitten osittain ulottuu tänne Suomeenkin asti. Ja tämän ensimmäisen ennusteviikon jälkeen niin siinä alkaa sitten jo vähän epävarmuus kasvaa, mutta kyllä toi niin etenkin ilmanpaineennusteen mukaan niin se korkeapaine siinä meillä päin täällä vaikuttaa, mutta se sijainti siinä varmaan jonkin verran voi vielä elää. Joo, ja just niin kuin tuommoisille on tyypillistä, että se välillä vahvistuu, välillä heikkenee, välillä vähän niin kuin hetkeksi katoaa olemasta ja sitten taas tulee, mutta tämä on aika semmoista niin kuin korkeapaineille tyypillistä aikaa tämä maaliskuu, ja tämä maaliskuu ei näytä olevan poikkeus siitä, että kyllä tässä niin kuin keväiseen säähän mennään koko ajan. Joo, ja etenkin jos silleen vertaa tavanomaiseen, niin kun kevät on muutenkin aika vähän sateista aikaa, niin sitten siihen päälle vielä tämä korkeapaine. Niin kyllä, että se on niin kuin vähäsateistakin vähäsateisempaa, mitä tässä on tulossa. Niin, kyllä. Noin, mutta siinä oli meidän uutiset tältä erää. Kerrotaan sitten tässä matkan varrella, että minkälaisia lämpötiloja tässä fööntuulitilanteessa pääsi tulemaan. Ja kannattaa siis ihmeessä seurata tätä kanavaa ja pistää vielä ilmoitukset päälle sen takia, että nämä on aika tämmöisiä ajankohtaherkkiä nämä meidän videot. Eli kertoo justiin tulevien päivien säästä ja vanhenee sitten muutamassa päivässä. Ja kertokaa toki alla kommenteissa, jos teillä on jotain hyviä videoideoita, mistä me voitaisiin puhua jatkossa. Kyllä, just näin, koska meidän tarkoitus on, että me tehdään sekä videoita näistä ennusteista, mutta ehkä sitten myös muista aiheista, ja näissä meille on erittäin tervetulleita toiveita, että mitä kaikkea te meiltä toivotte. Mutta tältä erää kiitos ja moi moi! Moikka!